Ai painaa ihan hulluna, mä en tiedä. En tiedä selviikö tästä, että tää on niin paha, että joka askelella tekisi mieli lopettaa. Että kohta hartiat vuotaa verta, kun nää on niin kipeät. Tai pitikin lähteä, tää on aivan hullu homma. Hejsan, and välkommen till Etun Völjyssä. Inte istida. Oi saatana, kylläpä oli tarttunut ruotsin kieli kurkku. No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä sitä ollaan Hautajärvellä Sallassa karhunkierroksen lähtöpaikalla. Ja tämän videon tarkoituksena olisi vaeltaa karhunkierros pelkästään Ikealla ostetulla varusteella. Mä kävin tuossa alkutalvesta Ikeassa ja hommasin sieltä itselle kaikki retkeilyvarusteet, mitä niin kuin siellä on mahdollisuus käyttää retkeilyvarusteena. Ja niillä nyt olisi tarkoituksena 82 kilometriä, kun tämä nyt on tämä karhunkierros, niin vaeltaa. Ensimmäiset päivälle sataa nyt vettä aika kovasti ja ollaan tammi, helmi, maalis, huhti, toukokuussa puolessa välissä. Niin kelit ei vielä ihan kauhean lämpimiä oo. Mutta ei siinä, lähdetään kävelemään, niin ei palelluta, että kyllä sitä kaikkea saatana tyhmää tulee kyllä tehtyä. Ja tervetuloa videon pariin. Ensimmäinen kilometri takana, 81 kilometriä eessä. Vettä ripsii, niin pidetään sontikka paikalla. Joo, tosiaan lähdin kiertämään tätä isoa karhunkierrosta nyt vähän tämmöisellä haasteajatuksella. Ja meikäläinenkin, kun kuitenkin omistan todella hyvät ja laadukkaat varusteet, joilla se harrastaminen on mukavaa. Ja välillä sitten on sillä, että meneekö se vähän liian varusteurheilu puoleksi. Niinpä tässä sitten idea on tämmösen Ikea-tavaroilla reissun. Eli katsotaan, miten sitä saadaan tällä tietotaidolla kompensoitua hyvinkin vaillinaisia retkeilyvarusteita. Vähän tämmöistä vastakkainasettelua haluan tähän hommaan luua. Ja tämän päivän tavoite on semmonen noin 15 kilometriä kävellä tuonne Vasaojan laavulle ja olla siellä yötä. Jos ei ole porukkaa, niin ollaan siinä laavulla yötä, ja jos on, niin pystytetään majoite. Mulla on, no senpä näette sitten, että minkälainen majoite mulla on. Mutta jalka kulkee ihan mukavasti. Tosi kevyellä varustuksella ollaan liikenteessä. Mutta sanotaanko, että nämä kassihihnat rullautuneena mennään vähän painaa. Mutta seuraillaan päivän mittaan vähän fiiliksiä ja missä sitä mennään. Sade alkaa olemaan loppunut aika lailla. Pikkusen tämmöstä tihkusaetta enää jäljellä. Ei haittaa yhtään mitään.
Nyt tullaan justiinsa Oulangan kansallispuiston puolelle. Nyt tästä alkaakin sitten oikeastaan vasta maisemat muuttumaan. Laukumatka oli aika hakattua viimeksi kun tämän kiertänyt, niin ei likimaankaan noin paljon ollut. Mutta nyt ollaan tuossa rajalla. Jo 4 kilometriä reilu kävelty, 4,5. Joten tässähän ei ole enää kuin pari kilometriä Perttumakoskelle. No niin, Perttumakosken laavulle saavuttu. Aika nätistihän tuo meni tuo ensimmäinen pätkä, 6,5 kilometriä. Tässä oltiin silloin yötä, kun ekan kerran on karhunkierroksen kiertänyt pari armeijakaverin kanssa. Viimeksi ajettiin lounasyöt tässä. Mutta ruvetaan lounaan tekkoon. Täällä ei olekaan ketään. Aivan saadaan yksin tähän levittäytyä. Tämä kyllä mulle passaa. Äskettäin tuli pari nuorempaa väkeä tuossa vastaan ja kyllä ne vähän kahtoi ihmeessä, että mitä helvettiä toi yksi oikein tekee. Mutta eivät rohtineet kysyä sitten. Millä muullakaan sytytetään kuin Ikean tulitikuilla. Tässäpä näkyy vähän tätä meikäläisen varustusta. Elikkä tämmönen Ikea viilekkeellinen kassi rinkkana. Niitä on 2 päällekkäin, että ne pitää vettä vähän paremmin ja jos sattuu toinen menemään rikki. Sitten mulla on tommosena päiväreppuna ja käsilaukkuna on sitten tuommoinen pikkunen kassi. Juomapulloja Ikeasta, Ikea-kattilaa, lastaa, teräkäytöstä, kahvikuppeja, ruokia Ikean pusseissa, istuintyynyjä. Näillä kaikilla on oma tarkoituksensa, mutta käydään niitä sitten läpi paremmin. Mutta nyt ruvetaan lyömään kamppeet läjään ja lähdetään jatkamaan.
linnut laulaa taas, niin se tuskin tämä isommin enää sitten sataa tälle iltaan. Ainakaan vähän aikaa. Kyllä ne yleensä jos rupeaa satamaan, niin mennään jonnekin piiloon ja heittää laulamasta. Äskettäin tuli muuan nainen vastaan. Terveiset vain kovasti ja pahoittanut tästä hämmennyksestä, mikä aiheutettiin näillä vehkeillä. Mutta mukava huomata tämmösiä, tai aiheuttaa tämmöisiä hilpeitä reaktioita ja tunteita kanssavaeltajista. 11 kilometriä tuli justiinsa täyteen tuossa äskettäin. Ei kylttiä enää näkyä, mutta hyvin jo matka etenee. Täällä alkaa jo maisema olemaan aika kaunista. Joki virtaa tuossa allalla ja niitä kirveen koskemaan tuota mehtää. Niin kyllä täällä kelepaa köpötellä. Eiköhän me sitten tähän jäädä taloksi kerta. Täällä ei ketään ole. Jos vielä alkaa vettä satamaan, niin tästähän joudutaan niin hyvin asettumaan taloon. Meikäläisen makuualusta. Tämmönen puutarhatuolin pehmuste. Asetetaan se tuonne laavun nurkkaan vaan ja siinäpä se saa olla. Sitten on pari vilttiä, joilla olisi tarkoitus nukkua. Eihän nuo varmaan ihan riitä, niin vaatteita on jonkun verran matkassa sitten. Mutta niillä saa sitä lämpöä, mutta... Ja sitten on vielä istualusta kattu tyyny. Siinäpä ne oikeastaan meikäläiset varusteet on. Siitäpä Ikea aamukohvelit jalkaa leirikengiksi. Koko oltiin kyllä liian pienen, mutta kyllä ne välttää. Ainuttaa se mikä huolettaa, että jos tuo koski pauhaa niin kovasti, että ei saa nukuttua, mutta suoraan sanottuna aika väsynyt. Tässä nyt on ensimmäistä kertaa oikeesti jännittänyt reissuilta pitkään aikaa. Vaikka on koviakin reissuja tehnyt, niin ei ne ole jännittänyt silti. Kuitenkaan ensimmäistä kertaa täällä maastossa olla. Mutta tämä homma, kun varusteesta ei mitään tietoa ja miten sitten kun kassi on kantaa ja kaikki nämä, onko täällä miten märkää ja halusin näyttää rekkarin pakkaa vesisaittarilla tänne. Oli kyllä semmoinen, että ei kauhean. Oli 2 yöhön juuri nukkunut. Ihan muutama tunti sen takia, että on jännittänyt niin paljon. Katsoin sitä tänä yönä sitten tuolta nukuttaa.
Se alkaa olemaan nukkumaan minun hommat pikkuhiljaa. Tässä vielä hetken kuivattelen varpaita ennen kuin laitan unisukat jalkaan. Eli tarkoituksena on, kun on 2 näitä vilttejä, niin mä toisen käärin. Nyt ei toisaalta kyllä hirmu kylmä yö tuukkaan, niin laitan tuplasukat jalkaan. Mulla on 2 villasukat matkassa. Laitetaan ne. Jalat pitäisi tarjota niillä. Pari peittoa, tuntuva takki, huppu päähän. Niin todennäköisesti ihan mukavasti tarjotaan nukkua. Ja jos ei sillä tarkene, niin uhrataan toinen vilteistä, kääritään sen jalkojen ympärille, pukataan jalat tuonne säkkiin, vähän vetoketjua kiinni. Niin sillä ehkä sitten saadaan vähän lisää lämpöä. Mutta tämä yö pitäisi olla kaikista lämpimin yö, niin kyllä mä uskon, että aivan hyvin menee. Mutta nyt hyvää yötä ja päivitellään yön mittaan, jos jotain päivittelemistä on. Huomenta kaikille. Yllättävän hyvin sain nukuttua. Kello on varmaankin ihan 6. No, tässä ennen 10 ruvettiin nukkumaan, niin 8 tuntia kuitenkin. Aivan hyvin. Jonkun verran se häiritti tuo koskenpauhuna unta, mutta kyllä sitä kuitenkin saatiin sitten nukuttua ihan mukavasti. Eikä siinä. Vähän oli vilipasa yöllä, mutta niin vaan kylelleen ja sikiön asentoon. Aivan hyvin sai sitten nukuttua. Siinäpä se on tämä aamupala. Sama aamupala on joka päivälle. Puuroa, kiisselijauhetta, voita. Eiköhän tuolla kötkitä joku pahasti ole kastunut.
Tuolla kun laitetaan tuo makuualusta tuonne alimmaiseksi ja sitten tuo istuintyyny tuohon sen perään, niin saadaan selkään tehtyä aika hyvä tuommoinen pehmuste. Niin se ei edes ole kovin paha kantaakaan. Toki nuo remmithän ne on sitten ikävät, kun ne pureutuu hartioihin. Mutta ruvetaan pakkailemaan tavaroita, päästään liikenteeseen. Tälle päivälle olisi semmoinen 25 kilometriä, 24 kilometriä kävelyä. Tänään saadaankin sitten huomattavasti enemmän talsia. Mutta likimaikka jos yhtä hyvin menee kuin eilettäin, niin eihän se ole mitään. Ja säätievotuksen mukaan niin ei pitäisi enää juuri sataakaan tänään, niin tämähän voi mennä aivan mukavasti. Siellä vähän tuntuu hartioissa tai muissa. Eikä siinä, lähdetään kävelemään. Siinähän se matka taittuu mukavasti. Pari kilometriä on kävelty. Ja tässä on semmonen 800 metriä Savilammen kämpälle enää. Pikkusen alkaa taas satelemaan vettä. Niin laitettiin iso kamera sitten pois ja vaihdettiin GoProhon. Mutta ei vielä niin paljon, että kannattaa sateenvarjo ottaa esille. Ja sitä pikkutihkoa se lupaa sentäksi aamuksi, mutta jos ei tämä vakavampaa ole, niin ei ole kyllä mitään hätää. Nyt sitten Ikea Munspittiä. Mix of roasted and unsalted nuts, cranberries and raisins. Tuonne ja siellä on vähän panttereita valmiiksi. Pistetään sekaan sinne, niin saadaan hyvä tuommoinen välipala miksi. Sinänsä tämä käsilaukku on kyllä helekkarin näppärää, kun saapi evät ja juomapullot olla siellä ja kamerat, niin ei tarvitse repusta kaivaa mitään. No.
komia paikka se on tämä Taivalkönges kyllä. Tosi komia. Kohtuu syvään porautuu nuo remmit hartioihin. Jos tällä lailla somekielellä puhuttais, niin tilanne olisi... Ai saatana! Painaa ihan hulluna, mä en tiedä. En tiedä selviikö tästä, että tää on niin paha, että joka askelella tekisi mieli lopettaa. Että kohta hartiat vuotaa verta, kun nää on niin kipeät, että ai saatana. Pitikin lähteä, tää on aivan hullu homma. Voi vittu. Mutta tositilannehan on kuitenkin, että no painaahan ne harteisiin, mutta ei ne nyt niin pahasti. Eikä se kun käppäillään menemään vaan. Siinä se taas 10 vaihtuu. 59 enää jäljellä. Aivan hirveä tuuli tuli yhtä äkkiä. Puut heiluu tosi paljon ja tuntuu tuulevan täällä maanrajassakin melko lailla. Toivottavasti ei ala satamaan, sillä tässä tuulessa jos nakkaa sateenvarjon päälle, niin se lentää ympäri samaan tien. Tai jos enää joku pikkusen matkaa siihen laavulle, jos en väärin karttaa kattonut. Ja nyt on tämmönen ihan valtatiebaana tämä polku, niin tästähän on nopea kävellä. Mutta kävellään sinne laavulle ja ruvetaan lounastamaan. Tuutko nää puheelle? Tule! Tulehan kahtomaan. Tulehan käymään täällä, niin kynsit. No niin. Ei miele. Ei oo mitään muuta patalapuksi sopivaa kuin lippalakki nyt mukana, niin sillä mennään. Siinä oli taas soijarouhetta ja nuudeleita ja lämminkuppia ja sitten vielä lotkasin voita siihen mahdottoman möykyn, että ruoassa kun ei muuten ole rasvaa yhtään, niin jostakinhan sitä pitää sitä kaloreita saada. Ja parantaa sen makua ja näkkileipää pari palasta. Nämäkin on Ikeasta ostettu ja niihinkin voita kunnolla, niin saadaan vähän energiaa.
Kyllä nyt rupeaa jo vähän ottamaan näihin rintalihaksi. Tuosta olisi pikkumodaamisella saanut oikein hyvää rinkaan, kun olisi tehnyt vähän pehmusteita hartioihin, mutta lähdettiin aunatuureille. Ansakämppä olisi nyt tuolla. Siellähän me oltiin yötä silloin tässä tuvan pihassa viime kierroksella oltiin, mutta nyt ei mennä sinne. Niin jatketaan tuonne Kulmakkopurolle sitten tänä päivänä vielä. Siihen on 2,9 kilometriä. Jonkun matkaa jatketaan tai jokivartteja. Sitten lähdetään nousemaan tuonne vaaroihin. Niin päästään vähän suojaisemmalle alueelle. Että nyt on semmonen 22 kilometriä. 22 kilsaa on nyt kävelty tälle päivälle. Aika lailla. Kello on nyt 5. Niin tässä kun vielä kuntoa on ihan mukavasti, niin se on sitten huomiselta pois tuo 3 kilometriä mitä kävellään. Huomenna pitää sitten kuitenkin kävellä tuohon Prontimanjoelle asti ainakin. Siihen on semmoinen 25 kilometriä kanssa. Että jos tähän olisi jääty, niin meillä olisi ollut 28 kilometriä sitten huomenna. Ja se olisi ollut jo pitkästi. Mutta ihan pikkusen verrytellehen ja sitten jatketaan. Niistä tuli reilu 25 kilometriä läpsittyä tänä päivänä. Melkoinenhan tuo oli kävellä kyllä. Kyllä tuntuu tässä lihaksissa ja vähän tuntuu jalakoissa. Mulla on uudet polkujuoksukengät jalassa, niin ei ihan vissiin jalka niihin tottunut. Niin. Mutta oikein hyvä kyllä oli, että pikkusen kirvistelee, mutta se kuuluu asiaan. Jaha, kello on 9:30, niin tuskin tähän enää muita tulee. Niin ruvetaan pystyttämään laavua tähän. Pystytään tähän penkin päälle vaan, että mä tuun tuossa penkin takana. Ja mulla on täällä suihkuverho, mistä ruvetaan laavua tekemään. Ei ihan hirveän paljon ollut vaihtoehtoja Ikeassa näiden varusteiden tai näiden suhteen. Ajattelin, nostin täällä oli tämmöisiä ylimääräisiä pölkkyjä molemmilla puolilla. Näkyykö tämä pölkky? Näkyy. Niin laitetaan vaan tämä ja tähän sitten tämän päälle taas pölkky. Niin se pitää sen siinä paikoillaan. Mahdollisimman yksinkertaisesti.
Tänne sopii nyt tänne alle juuri nukkumaan. Ja ollaan sateelta suojassa. Ehkä laitan sateenvarjon tuonne jalkopäähän lisää suojaksi. Siinäpä se olisi nyt nukkumasysteemit, eli siellä on kassi maanvaatteena. Tuon kiven päälle laitetaan tyyny sitten. Sitten on ensimmäinen viltti. Täällä on toinen viltti. Ja tämä pääty tulee tuonne niinku jalkoihin. Eli tuo kassi laitetaan niinku, tai jalat laitetaan tänne kassin sisälle osittain. Niin saadaan vejettyä sitten tämä vetoketju jalkojen suojaksi. Ja jalat kötöstetään tämän peiton ympärille. Ne pysyy jalat sitten paremmin lämpimänä. Tuo sateenvarjo on sitten siinä suojaamassa tuota päätä. Aivan hyvä, vaikka itse sanoonkin. Pakko kyllä sanoa, että tää on kyllä nyt omituisimpia viritelmiä, minkä alla meikäläinen on nukkunut. Mutta hyvin tuo suihkuverho tässä toimii ja jalat on suojattuna tuolla lämpimässä. Ja tässä mahutaan ihan mukavasti pötköttelemään ja pää on tyynyllä, niin mikäpä tässä. Laitellaan vielä huppu päähän kunnolla. Niin kylläkään tässä nyt pitäisi yövanahaksi päästä. Ai. Eiköhän me ruveta nukkumaan tälle päivälle, niin jatketaan huomenna asiaa. Hei, hyvää yötä. Huomenta vaan kaikille. Viime yö oli kyllä aika paljon kylmempi, entä mitä ensimmäinen yö. Mutta aivan hyvin saatiin nukuttua. Parissa pätkässä nukuttiin. Lähinnä ongelmahan se on, että kun peito alta pyörii pois, että sitten jalat on paljaana, niin alkaa kylmäämään. Mutta nyt nuotion tekoon ja kahvin keittoon. Älä. Voi saatana. Reikku, vielä se sykkää.
Kyllä se vaan siihen pikkuhiljaa semmonen rytmi alkaa muodostumaan tuohon pakkaamiseenkin, että siitä saa kuitenkin silleen se kohtuu jämäkän tehtyä. Ja kun rullaa tuon makualustan tuonne selkämykseen ja näitä vilttejä sitten laittaa tuohon niin kaiken kiinnittämään, niin se ei siinä niinku selkään ole huono tämä säkki ollenkaan. Ja ymmärrän kyllä sillä lailla niin ajatuksen näistä kevytretkeilijöiden rungottomista kantolaitteista. Aika jämäkkä paketti siitä tulee. Perin. Käytetään vielä tätä siinä se olisi puolen välin piste. 41 kilometriä kävelty, saman verran takana kuin eessä. Oi. On se kyllä mahtavaa, kun aurinko paistaa. Kyllä tässä nyt on tämmöisiä onnistumisen tunteita paljon, kun tosiaan puoliväli selätetty, yö selvitty, aurinko paistaa, kamppeet kuivana. Ja vaellus kulkee tosi mukavasti. Askel on kevyt, niin tuntuu kyllä tosi mukavalta. On kyllä päässyt tosi hyvin semmoiseen vaellusfiiliksen niin sanotusti, että miettii vaan näitä, tai oikeastaan ei mieti mitään. Käppäilee vaan menemään ja kattelee luontoa, niin on kyllä tosi mukavaa. Että tästä nauttii. Nauttii kyllä ihan hirveän paljon. Ja tässä vielä 3 kilometriä olisi siihen Jussin kämpälle. Ja siitä sitten lähdetään lähestymäänkin Kitkajoki vartta. Mutta askel kulkee kyllä hyvin, niin antaa mennä vaan.
Askel viettää hiljalleen Kitkajoki Laaksoa kohti. Vielä aivan mukavasti kyllä töppönen nousee. Mennäänkö tälle reissulle valmistauduin ja hommasin näitä varusteita, niin koko ajan niinku pyöritin mielessä, että voi helekti, tästä tulee kyllä semmoista paskaripulia tästä reissusta, että ei toista puhetta. Kauheat kauhuskenaariot ja miten on epämiellyttävää ja miten on vaikeaa ja miten ei nukuta yhtään ja miten on vaan siis suorasattua kurjaa. Mutta totuus on, että nämä vehkeet on toiminut ihan todella hyvin ja mukavasti, että ei tämä reppu ole paha, tämä säkki ole paha kantaa, että vaikka se vähän tuonne porautuu lihakseen, niin ei sitä näin 3. päivänä niin juuri huomaakaan. Reppu on vielä keventynyt ja tää on kätevä tämä kassi ja kattilalla tulee ruoka niinku Trangian kattilallakin tai kahvivesi kiehuu. Nukkuminen on vähän ollut semmoista mitä on, mutta kuitenkin on saatu nukuttua öisin, niin ei voi siitäkään sillä lailla valittaa, että sen olisi toki voinut miettiä vaikka se 3. vilti ottaa, niin se olisi ollut parempi sekin. Mutta aivan täysin jää kyllä onnistuu. Ja saa tehdä tuo suihkuverholaavukin, niin aivan ajo asiansa. Että hyvin toimii. Mutta se, että kannustanko tämmöiseen touhuun, niin en. Koska kyllähän se on niin paljon mukavampaa on näillä niinku oikeilla retkeilyvälineillä. Se retkeileminen, rinkat on parempia kantaa, siis loistavia kantaa ja makualustat on pieniä ja leveitä ja keveitä ja akupussit vie vähemmän tilaa, entä on 2 peittoa ja keittimet on näppäriä. Niin en tosiaan kannusta. Tää oli meikäläisellä tämmönen tosiaan, että kun tätä touhua on tullut tehtyä niin pitkään ja kokemusta on paljon, niin haluaa välillä vähän kokeilla. Mikä siinä jos haluaa kokeilla, mutta ainakaan niin kuin ensikertalaiselle en. No mitä kuukkeli? Mitä kuukkeli? Ensikertalaiselle en tätä suosittele, että menkää suosiolla ostamaan tai vuokraamaan, lainaamaan niitä retkivehkeitä, jos meinaatte jonnekin reitille lähteä. Mutta jos on tarpeeksi pöliä, niin silloin voi tehdä tämmöstä. Kohta ollaan Kitkajoella ja siitä matka jatkuu kohti pientä karhunkierrosta. Tuolla ollaan nyt. Siilasta voi olla 10. Joten ainakin Porontimaanjoelle asti mennään tänään. Tuo Kumpuvaara se houkuttelisi vielä, että ehkä sinne asti mennään. Siitä olisi nimittäin sitten paljon lyhyempi matka jo sitten enää Rukalla. Mutta katsotaan.
Parikymppiä tälle päivää takana ja kymppi olisiko eessä vielä. Riippuu vähän miten pitkälle ne jalat viepi. Justiinsa tulin tähän siilastuvan pihalle ja ei tässäkään ketään. On täällä kyllä vähän porukkaa liikenteessä nyt. Toisaalta Metsähallituksen sivullakin on, että suositellaan vasta kuun loppuun mennessä lähtemään, tai kuun lopussa, että polut on kuivia ja tulva on laskenut, mutta hyväkään täällä on ollut mennä. Pikkuisen karamellia ja vettä ja sitten lähdetään läpyttelemään kohti Porontiman jokia. Se oli kyllä hias pätkä se Kitkäjoki varsi tulla, vaikka se sievä onkin. Se on niin juurakkoinen ja möykkelikköinen, mutta nyt alkaa taas sitten semmoiset valtatiepaanat, että ei muuta kuin painetaan menemään vaan. Kyllä se vaan hyvälle tuntuu, kun saa nuo viilekkeet selästä pois, että tästä puristaa kyllä melko lailla taas. Vaikka se rintaremmi on 3 päivää, sitä on tietysti kantaa köttyytetty, että saattaahan se vähän painaa vaan. Tältä kun se tuntuu naisväestä rintalivit päällä pitää, että koko ajan painaa hartioita. Ei se häviä ole kyllä sekään. No, nyt tauko ja sitten matka. Oi. Kyllä ne vaan sitkaita nuo portaat on.
Puurosuon laavulla ollaan nytten ja pikkusen oikuttelee tuo polvini. Taianpa jäädä tähän yöksi. Frontimajoelle olisi 3,9 matkaa. Ja tästä on semmonen parikymppiä on Rukalle. 19 aika lailla. Mutta sehän nyt ei oo kauhean paha. Tässä kun ei näytä ketään muitakaan olevan, niin tämähän on rauhallinen hyvä paikka olla yötä. Kello on 6, niin keretään tässä rauhassa syömään ja touhuamaan iltatouhut ja ruvetaan aikanaan nukkumaan ja herätään aikanaan, niin päästään sitten aikanaan sitten vielä Rukallekin. Eli 19 kilometriä, jos me kävellään 3, 6, 9, 12, 15, 18, 6 tuntia. Että jos me huomennakin lähdetään vaikka ennen 8, niin me ollaan joka heilestä ollaan sitten Rukalla. Kyllä on tohvelit tämän päivän pelastus. Kyllä tuntuu olevan nilikat aika kippeet ja hellänä. Vaikka se on tuo lenkkari on kiva kävellä ja kevyt, niin on tottunut kävelemään tuolla vaelluskengellä aina, niin olisi vaatinut vähän enemmän kyllä nilkkatukea ehkä enemmän nyt tälle päivään. No justiinsa tälle puolelle. Saa toimia tämä suihkuverho nyt tässä maavaatteena. Pikkusen on rakoa lattiassa, niin eipähän sieltä sitten jos tuulet tai kosteus nousee. Ei tarvitse noita säkkejä sitten laittaakaan. Siihen pattia. Siihen peitto. Teeret rupesi tuossa hakkuaavon reunassa soimaan. Ei kovin kaukana on, niin hyvin kuuluu puliina. Ja siihen vielä toinen peitto sitten, niin eiköhän me siinä saada nukuttua.
Huomenta vaan kaikille. Kello on pikkusen vaille 5. Tässä jo kahvia juuan. Linnut sirkuttaa mahdottomasti ja aurinko on noussut. 3 asti unta riitti. Kyllä niinku yhtä soittoa. Tähän ruvettiin jo 9 aikaan nukkumaan, niin aivan tajuu pois saman tien ja niinku pikku lapsi nukkui siihen 3 asti. Ja sitten heräsin siihen, että kun paleltaa aivan kauheasti ja aivan semmonen horkka päällä, että se kun oli tuo toppatakki oli tämä yönä, oli tuolla jalkoissa, niin sitten yläkroppaa palelsi ja vähän aikaa siinä yritin pyöriä ja kietoin peittoja tiukemmin päälle, mutta ei muuta kuin palelsi, niin heräsin sitten jotenkin tulet ja rupesin kahvin keittoon. Kyllä muuten menee paska housu. Oi saatana. Eikä jäänyt mitään. Hyvä. Kello on joku 8 ja kohta tullaan tuohon Iso-Kuikkalammen tai Kumpuvaaran laavuun. Riippuu vähän miten on karttaan merkattu. Mutta tässä on pikkupätkä tietä ja sitten on laavu ja sitten lähdetään nousemaankin Kumpuvaaraan ja siitä päästäänkin heti sitten Konttaselle. Niin ne vaan kilometrit taittuu. Ihan mukavasti, että tässähän on 7 kilometriä jo reilu tälle päivääkin kävelty. Kaikkea sitä näköjään kerkiä tekemään kun aikaisin herää.
Lämmin tulee. Paljon lämpimämpi päivä kuin eilettä. Konttainen olisi ihan tuossa likeillä. Viimeinen mäki, jonka jälkeen lähdetään nousemaan Konttaaselle. Ja alle 10 enää rukalle. Yes. — 75,2 takana. 6,8 eessä. Eikö sinne päin? Valtava rao saavutettu. Oho. Olipahan kiipääminen. Tätä parempaa paikkaa ei taida ollakaan päättää tätä videota tänä päivänä. Mulla on auto tuossa Saaruan parkkipaikalla. Siihen ei joku pikkumatka enää puottaa tuohon vähän toista kilometriä, niin kävelen siihen ja lähden ajelemaan kotiin. Mutta näistä saatiin karhunkierros kierrettyä Ikeasta ostetulla varusteella. Ja samalla todistettua, että siihen retkeilyyn ei tarvitse ihan hirveän paljon sitä rahaa laittaa välttämättä. Mullakin koko kalusto maksoi muistaakseni 105 euroa. Kaikkinen mitä noissa Ikean pusseissa on. Toki ruuat ei kuulu hintaan, mutta satkulla päästiin vaeltamaan. Vaatteitahan ei sitten lasketa niihin kanssa, mutta vaeltaminen onnistuu vaikka ihan arkivaatteissa. Mutta niin, kyllä, vaeltamaan pystyy ilman kalliita investointeja ja pystytään lähteä retkelle aika kämäisilläkin kamppeilla. Vaikka Ikean vermeillä pystytään lähteä vaeltamaan. Suosittelenko minä sitä? No en helvetissä suosittele. Kyllähän se välillä oli melko sitkasta. Mutta niin sitä selvittiin. Yöunet jää melko vähälle, mutta täällä sitä nyt ollaan. Onpa hieno fiilis. Perkele. Mutta vastaus kysymykseen, että voiko karhunkierroksen kiertää Ikean varusteella, niin kyllä voi. Mutta ei siinä.
Mä lähden kävelemään autolle ja lähden ajamaan kotiin. Heippa!